Moi. Mä rukoilen tähän alkuun vielä, niin Pyhä Henki johda tässä, mitä mä kaikkea sanon tällä videolla. Anna tämän videon yli Jeesuksen veren suoja. Anna mun yli Jeesuksen veren suoja. Anna kaikkien niiden yli Jeesuksen veren suoja, jotka katsoo tämän videon. Viettää oikeille ihmisille oikeaa aikaa, Isää. Johdata kaikki tosi tarkkaan. Sä saat Pyhä Henki vapaat kädet. Jeesuksen nimessä, aamen. Joo, tosiaan niin. Nyt on tiistai. Eli tämä on nyt yksi niistä rukousvideoista, kun mä sanoin, että mä teen tässä nyt muutaman päivän ajan torstaihin asti ainakin, niin tämmöisiä rukousvideoita, jotka sitten ilmestyy aina joka ilta kello 7. Ja nyt sitten ei kannata ihmetellä, kun jos mä sitten jonain muuna päivänä, täytyy katsoa, miten Jumala johtaa minä päivänä. Mä julkaisen sen, kun mä tein jo yhden videon ja mä luulin, että mä julkaisen sen tänään. Mä koinkin, että sitä ei kuulu tänään julkaista, vaan jonain toisena päivänä. Mutta kun mä tein sitä videoa, niin mä sanon sille videolle, että tää on nyt tiistain rukousvideo tai jotain tällaista. Niin se nyt sitten tulee vaan, se ei pidä paikkansa se tieto, se sitten ilmestyy jonain toisena päivänä. Mutta mä joudun sanoa nyt vähän uudelleen jotain tiettyjä juttuja. Niin kuin mitä sillä videolla oli. Eli ensinnäkin se, että mä oon saanut, kiitos, olette lähettänyt jotain rukouspyyntöjä ja mä rukoilin teidän puolesta ja ymmärsin niin kuin niistä viesteistä, että niitä ei ollut tarkoitus tässä mitenkään niin kuin julkisesti sanoa, niin mä en sano tietenkään. Mutta nyt mä haluan muistuttaa, että jos joku teistä haluaa, että sun rukousaiheen puolesta rukoillaan tässä, että mä sanon sen, luen sen tässä ääneen ja sitten rukoillaan yhdessä, että minä plus kaikki tämän kanavan tilaajat ja ihmiset, jotka katsoo tämän videon, niin nyt kannattaa sitten sinne mun Noan kompassi sähköpostiin lähettää, ehtii tässä vielä ihan hyvin lähetellä niitä aiheita, koska ainakin sitten varmaan vielä torstainakin ehtii. Torstaina mä sitten jossain vaiheessa teen tietenkin ennen kello 7 sen viimeisen videon, niin sitten mä ehdin sanoa niitä vielä, niin voidaan sitten yhdessä rukoilla ja nimimerkilläkin voi pistää sen, tai etunimellä tai niin kuin näin, mutta sit mun täytyy tietää, niin että jos sä lähetät sähköpostiin, niin laita siihen tosi selvästi sitten, että tämän saa julkaista näillä videoilla ja että tällä nimimerkillä tai tällä nimellä. Ja tämä on se rukousaihe, koska jos ei sitä sano mitenkään erikseen, niin mä ymmärrän sen niin, että niitä ei saa tässä sanoa mitään. Ja että on tarkoitettu vaan, niin kuin, että mä sitten rukoilen tietenkin omien voimavarojen mukaan. Tai voiman mukaan, minkä Jumala mulla antaa, tarkoitan, sanotaan nyt näin. Ja tosiaan niin... Ja sitten, että mä haluan sanoa vielä, että mä kyllä sit luen ne kaikki pyynnöt, rukouspyynnöt, mitä te lähetätte. En välttämättä vastaa kaikkiin, mutta mun täytyy mennä sitten sen mukaan, että mitä mä koen, että miten Jumala niinku johdattaa. Että jos vaikka mun tulee joku sana jollekin, kenen puolesta mä rukoilen, että jos Jumala haluaa, että mä sanon sen niin sitten mä vaikka kirjoitan ja kerron sen siellä sähköpostissa, mutta joka tapauksessa olen rukoillut niiden pyyntöjen puolesta, mitä tähän mennessä mulla on tullut. Nyt mä koin, että kun tavallaan mun niin kuin suunnitelmat muuttuu kokonaan, eli nyt tämän päivän, nyt on siis tiistai, tämä on nyt tämä tiistai rukous, niin mä koen, että mun pitää lukea tämmöinen Raamatun kohta oikein. Tämä on niin kuin Jesaja 50 ja jakeesta 7 eteenpäin. Herra minun Jumalani auttaa minua, siksi en pelkää häväistystä. Olen kovettanut kasvoni piikiven kaltaisiksi. Minä tiedän, etten jää häpeääni. Sillä hän on lähellä, hän osoittaa syyttömyyteni, kuka voisi minua syyttää. Asettukaamme siis käymään oikeutta. Tahtooko joku ajaa kannetta minua vastaan? Astukoon hän esiin. Herra minun Jumalani on minun auttajani. Kuka voisi osoittaa minut syylliseksi? Nuo kaikki häviävät kuin vaate, jonka koi syö.
Se teistä, joka pelkää Jumalaa, kuulkoon Herran palvelijan sanaa. Joka kulkee syvällä pimeydessä ilman valoa, luottakoon Herran nimeen ja turvautukoon Jumalaan. Sitten tässä oli vielä Jesaja 51 ja 14. Tämä on ihana tämä kohta. Pian vapautetaan kahleistaan kumaraan kangistunut vanki. Ei hän kuole vankikuoppaan, eikä hänen enää tarvitse nälkää nähdä. Vanhemmassa käännöksessä oli myös tosi hyvin. Se oli jotenkin, että ei hän kuole, eikä kuoppaan, ei hän kuole, ei kuoppaan jää, eikä häneltä leipä puutu. Se oli tosi, tosi hyvin sanottu. Mutta toi ensimmäinen kohta nyt varsinkin, niin tämä on varmaan jollekulle. Et ehkä sulla on tämmöinen tilanne sun elämässä, mitä mä luin, niin Jumala osoittaa sun syyttömyyden. Ja Jumala on se sun auttaja. Ja sitten tämä me voidaan ottaa kaikki itsellemme, joka kulkee syvällä pimeydessä ilman valoa, luottakoon Herran nimeen ja turvautukoon Jumalaan. Ja sitten mä koin, niin kun, että nyt jos on tällaisia hyökkäyksiä meidän elämässä ja näin, niin kuin Nehemia, kun se rakensi sitä muuria niiden ihmisten avustuksella siellä sitä, oliko se Jerusalemin muuri, niin tuli niitä hyökkäyksiä, tässä tuli, jotenkin tämä pisti kans nyt silmään, että täällä oli tämmöinen jae, Nehemian kirja 6 ja 9. He tahtoivat vain pelotella meitä, sillä he uskoivat meidän säikähtävän ja jättävän työn kesken, mutta minä sain tästä lisää rohkeutta. Ja sitten oli tässä Nehemian kirja 7 ja 3. Jerusalemin asukkaista oli asetettava vartijat, jotka vartioisivat kukin oman talonsa kohdalla olevaa osuutta. Niinpä. Eli ei kannata niin kuin, nyt, jos vihollinen ikään kuin lähettää ihmisiä, pelot, niin kuin, se yrittää saada meidät pelästymään ja pelotellakseen niin kuin meitä. Tai häiritäkseen, että me keskeytettäisiin se, mitä me ollaan nyt rakentamassa tai tekemässä, tai jos me ollaan rukoilemassa jonkun ihmisen puolesta. Tai jos on ikään kuin meidän asioista ja muiden ihmisten asioista tulos niin kuin semmoinen läpimurto, niin vihollinen voi just lähettää tämmöisiä pelotteita ja sitten tämmöisiä häiriötekijöitä, että se yrittää harhauttaa meidät, että meidän huomio kiinnittyisi johonkin muuhun kuin siihen, mitä meidän kuuluu tehdä. Rukoillaan tätä nyt ihan saman tien. Pyhä Henki, johdata sää. Isä, me tullaan taas sun eteen, Herra, kaikki, niin kuin minä ja Herra, kaikki ikään kuin me yhdistetään voimamme, kätemme ikään kuin yhteen, rukoillaan kaikki ikään kuin yhtenä miehenä, Isä, sun edessä. Kaikki mun tilaajat ja kaikki Herra ihmiset, jotka nyt tämän videon katsoo, niin, jotka tähän nyt yhtyy, niin isämme kaikki, isämme rukoillaan, Isä, ja me pyydetään, Isä, että Jumala auta meitä pitämään katse siinä, mikä on tärkeää, ja että me ei harhauduta oikealle eikä vasemmalle, vaan me tehdään, Isä, ne tehtävät, mitä varten, mitä sä oot meille itse kullekin tarkoittanut, että me rakennetaan sitä muuria, se oma osuus, ja me puolustetaan sitä muuria sen oman talon kohdalta, ikään kuin sen oman perhekunnan kohdalta ja sen oman, se mikä alue, missä me asutaan, missä me ollaan, se meidän ikään kuin elinpiiri, vaikutuspiiri, niin me ikään kuin, siellä omalla paikallamme, missä me ollaankaan, niin me puolustetaan, Herra, sitä muuria ja vartioidaan sitä muuria, Isää, kaikilta tämmöisiltä hyökkäyksiltä. Ja siellähän yritettiin, siellä valehdeltiin ja petettiin ja oli kaikenlaista semmoista häiriöä, yritettiin saada, että olisi lopettanut sen muurin rakentamisen nämä joku viholliset, niin siellä Jerusalemissa, niin Isä, auta, että mekin nähtäisiin niin kuin tällaisten läpi, tämmöisten yritysten läpi, eikä Herra, me langettaisiin tämmöisiä, Isää. Isä, mä pyydän, että anna meille jokaiselle semmoinen erityinen suoja, että varille meidän jalat ansoista, mitä vihollinen meille virittää, Isää. Ja anna meidän nähdä ne jo kaukaa, ettei me niin kuin vahingossakaan niihin astuta, Isää.
cor adessando, ropa sieltä adessando. Itse asiassa mä koen, että ne pitää, niin mä muistutan, että kun niin vihollinen kun hyökkää, niin sit, nyt voi tulla taas sellaisia hyökkäyksiä niin puhelimiin ja niin tietokoneet vasta ja muuta. Et varokaa kaikenlaisia semmoisia huijausviestejä, että älkää avaatko niitä edes ja laittakaa vaikka estopuhelimeen tai jotakin. Älkää missään tapauksessa menkö ikään kuin se katsomaan, että jos siinä on joku linkki, niin vaikka olisi mikä väitettäisiin, että mikä virallinen taho siellä olisi jotakin lähettänyt viestiä, niin älkää menkö katsomaan. Ja toinen, mä kuulin, ehkä mun kuuluu kertoa tämä. Niin kerran näissä yksissä näissä mun videoissa, siitä on jo aikaa, niin mä olin jo lopettamassa sen videon, mä olin rukoilin sen lopuksi, ja sitten yhtäkkiä mun tuli mieleen, että täytyykin rukoilla vielä tämä asia, ja sit mä sanoin näin, että raoitko kaikki vihollisen aikeet tyhjiin meidän suhteita, jotenkin niin kuin näin. Ja sitten sen videon jälkeen niin mä menin Facebookissa käymään, Facebookista internetissä ylipäätään, mä luulen, että se oli Facebook. Ja mä jossain siellä kiertelin ja kattelin ja sitten löysin niinku tämmösen, että oli niinku joku juttu jostakin kadonneesta, olisiko se ollut niinku ikään kuin kadonnut lapsi jonnekin tonne maastoon tai erämaahan tai johonkin. Ja sit siinä oli jotakin, niinku, että mä en enää muista miltä tavalla, että olisi voinut niinku klikata jotakin linkkiä siinä tai jotain, että olisi nähnyt sen jutun niin kuin paremmin. Ja sitten mäkin olin ihan niin kuin järkyttynyt, että mä ajattelin, että kauhean, että onko joku niin kuin lapsi kadonnut tai eksynyt jonnekin erämaahan. Ja sitten jotenkin mulla tuli sellainen, niin kuin, että onneksi mä niin kuin rupesin katsomaan, siinä oli ihmiset nimittäin sitten kommentoinut sinne alle, jotka oli lukenut tätä, sitä, niin kuin, että se mikä siinä niin kuin näkyy, se osa. Ja joku siellä varoitti, että älkää ihmeessä avatko tätä linkkiä, että tämä on huijaus, että ei tällaista olisi edes tapahtunut, että tässä voi, mä et varmaan kun jotakin viruksia sieltä olisi tullut tai muuta. Eli mä en olisi ikinä itse niin kuin arvannut, mulle ei olisi tullut mieleen, mutta mä koin, että Jumala niin kuin vastasi siihen rukoukseen. Että kun mä olin rukoillut just näin, että vihollisen aikeet raukeisi tyhjiin. Ja mä mietin, että mitä olisi tapahtunut, jos mä en olisi rukoillut sitä. Ja mä äkkiä, että voi hyvänä aika, että kaikenlaisia huijauksia sitä voi ollakin. Että ei sitä niin kuin ensimmäisenä ajattele, että joku tämmöinen, kun luuletaan joku uutisilmoitus, tämmöinen uutinen, mitä tuolla nyt on jatkuvasti kaikenlaisia uutisia, niin ollaan varovaisia ja jos koetaan niin kuin vaikka, että jos ollaan avaamassa jotakin ja tulee semmoinen pieni ääni ja semmoinen niin kuin epäilys, että hetkinen, että mitä jos tässä onkin jotakin, niin ehkä on sitten parempi vaan uskoa sitä, jos Jumala meitä niin kuin varoittaa, uskoa sitä eikä vaan mennä katsomaan ja avata jotakin. Niin halusin muistuttaa niin kuin myöskin, mä koen, että mun pitää nimittäin nyt sanoa tässä. Että ollaan varovaisia, joo, pyhä henki. Isä, mä pyydän, pyydän silti joka tapauksessa, että isä, raoitkoon niin kuin kaikki, Herra, vihollisen aikeet tyhjii, isä, mun suhteen ja meidän kaikkien suhteen, kaikkien mun tilaajien suhteen, kaikkien, jotka katsoo tämän videon, isä, johda tätä oikein ihmisillä oikeakaan muutenkin, isä, Jeesuksen nimessä. Ja Herra, paljasta, Herra, kaikki pimeyden teot niin kuin ennalta. Paljastuko isänne meille ennalta kaikki ansat ja vihollisen juonet, isä, niin ettei me niihin langeta eikä astuta Jeesuksen nimessä, isä. Mä pyydän, isä, tätä armoa meille kaikille, isä. Ja anna Jeesuksen veren suoja, isä, meidän kaikille mun tilaajille, isä, kaikille, jotka katsoo tämän videon mulle myöskin, niin meidän kännykköjen ylle, isä, meidän tietokoneiden ylle, isä, meidän henkilökohtaisten tämmöisten tavallaan herkkien tavaroiden yli, semmoisten, että mihin joku voi ikään kuin päästä jotakin, yrittää huijata jotakin, niin oli miten oli, niin isä, mä pyydän, että ja meidän omaisuudenkin ylle, niin anna Jeesuksen veren suoja, että vihollinen ei pääse niin kuin mitään kautta, Herra,
yrittämään mitään huijausta eikä petkutusta, vaan Herra sen matka, Isä, katka sen tämmöisten matka jo heti alkuun ja varoita meitä, Isä, ajoissa ja varjele, että Herra, me ei langeta mihinkä tämmöisiin ansoihin. Varjele meidän sähköpostitilit ja Facebookit ja kaikki tämmöiset sosiaalisen median niin kuin tilit, kenellä niitä on, niin Isä, mä pyydän, että anna Jeesuksen veren suoja, Herra, niillekin, Isä, ettei niin kuin mitään ei tuu viruksia, eikä mitään kaappauksia, eikä mitään, Herra, Jeesuksen Kristuksen nimessä, Isä. Isä, mä pyydän, että peitä meidät kaikki semmoisen valtavan, Herra, sun omien kilpiä suoja ja peitä sä meidät sen sun kilven suojaa. Se on tarpeeksi suuri, niin että vihollinen ei edes löydä meitä eikä sen edes näe meitä, Isä. Jeesuksen nimessä, Isä. Kor, ade santo per la decante, tiala la hondo, seda, sendolene, halabosha. Isä, ja kääntykö kaikki ne nuolet, Isä, millä vihollinen ampuu meitä tavalla tai toisella, niin ikään kuin niitä niin kuin, että ne nuoletkin kääntyy siinä matkalle, että ne ei edes tuu, Isä, niin kuin tänne meille asti, vaan ne kääntyy ikään kuin takaisin sinne, mistä ne lähti, Jeesuksen nimessä, jos tämä on Jumala se, miten sä haluat sen hoitaa. Joka tapauksessa niin auta, että ei ne nuolet kaitu perille, vaan ne kilpistyy, Isä, siihen kilpeen, Isä. Kor, ade santo perla decanta sientesa, kolare santo perla decanta sender. Isä, anna anteeksi meidän kaikkien synnit, Isä. Kor, ade santo perla decantiele postandorle decanta sendo. Isä, Herra, auta, Herra, ota pois kaikki semmoinen kuoleman niin kuin painostus meidän yltä Jeesuksen nimessä. Presele hampo sondra kashera de kanta siento sero de kiante saho. Ja Herra, niiden ihmisten yltä, kenen puolesta me rukoillaan. Ja Herra, katkaise kaikki väärät yhteydet ja väärät semmoiset vaikutus, semmoiset kanavat, mitä kautta vihollinen vaikuttaa, Isä, sekä niin kuin meidän elämään, että niiden ihmisten elämään, joiden puolesta, Herra, me rukoillaan tai ajatellaan nyt jotain tiettyjä ihmisiä Jeesuksen nimessä. Kiitos, Isä, että sä, Herra, katkaiset kaikki niin kuin semmoiset väärät vaikutuskanavat, Isä. Krekolo frisalte abu habo shanto perradika sando eralle habo shande le kiera di sierte paroja zer hade she habo sa quarta sela racconta sela conta cientos redo temporo esa pahola posande. Isä, me huudetaan kaikkien näiden, Isä, sun puoleen, niin kuin kaikkien näiden tuhlaja poikien ja tuhlaja tyttöjen puolesta, Isä, jotka on ollut joskus uskos, mutta on lähtenyt omille teille, Isä. Habo shanto perrade santo, Isä, mä veton siihen sun sanaa, että sä sanot, Jeesus, että Isä on antanut heidät kaikki niin kuin sulle, että sä pidät huolen heistä, että et sä kadota heistä yhtäkään siihen päivään asti, kun kuolleet herätetään. En muista tarkalleen sitä kohtaa, mutta kuitenkin, että sä et kadota niistä yhtäkään. Ja sit sä sanoit, että he on niin kuin, tavallaan se ajatus oli, että he on Isän kädessä ja että kukaan ei voi ryöstää heitä minun Isäni kädestä, ja sä sanot, Jeesus, että minun Isäni on suurempi kaikkia, niin mä julistan, Isä, tämän kaikkien näiden tuhleja poikien tyttöjen ylle, kenen puolesta, Isä, me rukoillaan. Kabusha helale sando, levi kiantose durhaba sando, edes heidän semmoinen uppiniskaisuus tai tottelemattomuus tai välinpitämättömyys tai kovetettu tai kovettunut sydän ei voi estää, Herra, näitä tuhlaja poikia tyttöjä, tai ettei, ne ei voi estää, että niin kuin, sitä, että, tai niin kuin, että vihollinen ei pääse niin kuin heitä ryöstämään Jumalan kädestä. Koska Jumala on suurempi. Jumala on suurempi kuin näiden tuhlaja poikien ja tyttöjen, Herra, itsepäisyys ja tottelemattomuus ja sydämen kovuus ja synnit ja ylipäätään mitä tahansa. Krikel fasher da sando per del santo, sä oot sanonut, Jumala, mä julistan tämän heidän ylle, että kuka voi erottaa meidät Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Ei mikään, ei tuska, ei ahdistus, ei vaino, ei korkeus, ei syvyys, ei henkivalat, ei mikään nykyiset eikä tulevat, eikä mikään muu luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Niin mikään, Herra, ei voi erottaa tuhlaja poikia tyttöjäkään
Jumala sun rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Ei heidän omat valinnat, ei he itse, ei mikään isä, ei vihollinen, ei kukaan, eikä mikään. Ja kiitos isä, että sä toimit näiden ihmisten elämässä ja niiden yleensäkin, jotka ei ole vaikka edes koskaan vielä tullut uskoon, kenen puolesta me rukoillaan. Isä pelastaa isää, ketä tässä mun tilaajien joukossa, jos on perheitä ja on perheet niin kuin lapsia perheestä tai puolisoita, jotka ei ole uskossa, niin Herra pelastaa. Pelasta, Herra, ne lapset ja pelasta ne puolisot, Isä, Jeesuksen nimessä, Isä. Kabushando, ja Herra, niin kuin puhdista kaikki perheet ja paranna kaikki jutut ja Herra, muuta se dynamiikka niin, että kaikki niin kuin olisi semmoinen yhteys perheissä ja semmoinen Jumala, sun henki, niin kuin sun mielenmukainen semmoinen, minkälaiseksi sä oot perheet tarkoittanut, Isä. Että jos on jotakin ikään kuin, niin kuin riitasointua, niin kiitos, Isä, että sä voit muuttaa sen semmoiseksi niin harmoniaksi, aiku ihana, harmoniaksi. Isä, auta, että yhtäkkiä alkaa, Isä, perheistä ja kodeista kuulua semmoinen harmonisia sointuja, Isä. Kiitos, Isä, että sieltä voi alkaa, Herra, soida kaunis musiikki, Herra, ylistyslaulut ja ilon huudot ja nauru alkaa, Isä, kuuluu, Isä, kodeista, missä on ollut vaan, Herra, surua ja tuskaa ja riitaa ja kärsimystä, Isä. Kiitos, Isä, missä on ollut hylkäämistä, niin Isä, kiitos, että sä tuot sinne, Herra, sun rakkauden hengen, ja missä on ollut semmoinen orpouden henki vaikuttanut, niin sä tuot sen adoption hengen, lapseksi ottamisen hengen, Isä. Kiitos, Isä, Herra, nosta perheen päät, eli ne miehet, niin nosta, Herra, siihen oikeasti siihen asemaansa, mihin he kuuluukin, Herra, perheissä. Prosotressando ja restauroi heidät, Herra, ja heidän sen paikkansa niin kuin sellaiseksi, kun sä oot tarkoittanut niin kuin perheissä, Isä, takaisin, mitä vihollinen on ehkä päässyt niin kuin varastaa tai tappaa tai tuhoa jotakin siitä. Kiitos, Isä, että sä nostat, Isä, perheiden isät ja yleensäkin niin kuin miehet, vaikka ei olisi perhettä, mutta niin kuin miehet, Isä, Herra, siihen asemaan, mihin sä oot tarkoittanut Jumala sun seurakunnassa, niin kuin, ja yleensäkin täällä maailmassa, Isä. Kiitos, Isä, että sä teet heistä niin kuin sankareita ja sä teet heistä, Isä, oikeuden puolustajia, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, että he alkaa taistella, Isä, perheittensä puolesta, Isä. Jos he on ennestä tehnyt niin, että he alkaa taistella, Isä, ja että he alkaa puolustaa perhettään, Isä, niin kuin viholliselta. Kiitos, Isä, Herra, varusta heidän sillä tavalla, kun sä oot tarkoittanut, Isää. Varusta heidät, anna heille kaikki viisaus, ymmärrys, kaikki tieto, kaikki taito, mitä he tarvitsevat, Herra, omaa tehtäväänsä, Isää. Koma shehabarda sando, pezele habosha, sargeda boja sando, lade kanta sientas. Herra, varusta heidät, anna heille niin kuin semmoinen pyhän hengen voima, Isää. Ja sytytä, Isä, kaikki palamaan, Isää. Kaikki perheenjäsenet, isät ja koko perhe ja kaikki, Isä, nämäkin, ketä on tilannut mun kanavan ja ketä kuuntelee vielä näitä mun videoja, niin Isä, sytytä, ja muut myös, niin sytytä meidät kaikki, Isi, palamaan. Että tee meistä niinku hehkuvia kekäleitä, Isää. Palavia soihtuja, Isää. Koor. Että Herra, se lämpö niinku tuntuu kauas jo. Herra, kun ihmiset tulee niinku jo, et vähän lähemmäs meitä jostakin kauempaa, niin ne tuntee sen kuumuuden, Isä, siellä kaukanakin jo, Isää. Kiitos, Isä, että sä voit sytyttää, Isä, sytytä meidät palamaan. Kosherta sando, kassando. Ja jos sä koet, että sun elämässä on niinku rutikuivia puita, että sä oot niinku ihan rutikuiva, että niinku näin, niin se on itse asiassa hyvä uutinen, koska kuivat puut palaa parhaiten. Ja ne syttyy helpoiten. Niin kiitos, Isä, että sä voit sytyttää tällaiset kaikki kuivat nuotiot ja kuivat puut, Isää. Presele fender lada sando bella de cantacientos, preselte aradias na condare can paciente sandarle de quientos. Ja Isä, ketä on syytetty niin kuin syyttömänä? Herra, jos joillain on jotakin niin kuin tämmöisiä vaikka
jotain oikeusjuttuja meneillään tai jotakin. Tai sitten vaikka olisi niitä, niin jos on niinku muuten niinku normaali elämässä on ikään kuin syytettynä jostakin, mitä ei ole edes tehnytkään, niin niinku syyttömänä. Niin isä, kiitos, että sä nouset sen raamatukohdan mukaan puolustamaan isää. Isä, kiitos isä. Isä, mä julistan, että nämä ihmiset ne ei jää häpeäänsä, vaan Jumala, hän on lähellä, eli Jumala on lähellä, ja hän osoittaa niin kuin näiden ihmisten syyttömyyden. Kuka voisi heitä syyttää? Asettukaamme siis käymään oikeutta. Eli mä vielä tästä siteran Jumala. Herra, minun Jumalani auttaa minua. Siksi en pelkää häväistystä. Olen kovettanut kasvoni piikiven kaltaisiksi. Minä tiedän, etten jää häpeääni, sillä hän on lähellä. Hän osoittaa syyttömyyteni. Kuka voisi minua syyttää? Asettukaamme siis käymään oikeutta. Tahtoko joku ajaa kannetta minua vastaan? Astukoon hän esiin. Herra minun Jumalani on minun auttajani. Kuka voisi osoittaa minut syylliseksi? Nuo kaikki häviävät kuin vaate, jonka koi syö. Se teistä, joka pelkää Jumalaa, kuulkoon Herran palvelijan sanaa, joka kulkee syvällä pimeydessä ilman valoa, luottakoon Herran nimeen ja turvautukoon Jumalaan. Kiitos isää. Itse asiassa mä koen, että mun pitää lukea vielä tämä jatko, tämä jae 11. Mutta te, jotka sytytätte liekkejä loimuamaan, te, jotka ammutte palavia nuolia, syöksykää itse roihuavien liekkeihinne, tuhoutukaa tulinuoliin, jotka itse sytytitte. Minun kädestäni tämä on lähtöisin. Tuskan paikassa te joudutte virumaan. Isä, mä pyydän, että Herra, kuitenkin sä oot tarkoittanut, että me rukoillaan meidän vihollisten puolesta ja vaikka niidenkin puolesta, jotka ehkä meitä syyttää, niin isä, me rukoillaan, että Herra, pelasta heidän sielunsa ja käännä heidät siltä, niin kuin tieltään, väärältä tieltä, isä, ja Herra, muuta heidänkin elämänsä. Ja isä, me annetaan anteeksi, isä, kaikille, jotka on meitä vastaan jotakin tehnyt, isä, ja anna anteeksi, isä, meidän omat synnit, isä, Jeesuksen nimessä. Ja me päästetään vapaaksi, isä, ikään kuin nyt kaikki ne ihmiset, ketkä on jotenkin niin kuin jotakin pahaa meillä tehnyt niin kuin jossain, jollakin tavalla ylipäätään. Ja isä, ettei me pidetä kiinni, vaan me päästetään Herran vapaaksi ja ikään kuin, niin kuin annetaan anteeksi heille, että anna sun anteeksannon Jumala myöskin niin kuin mennä niin kuin virta näiden ihmisten elämän läpi ja puhdistaa heidät ja vapauttaa heidät, Jeesus. Kamusha ei sanona kolalle sande eikä ma naho ezele bahilolo sondopele haba sandoperadia naholade sando. Mutta kiitos isä, että sä Herra meitä puolustat isä ja sä aina sä oot ruvannut hankkia oikeuden kaikille sorretuille isää. Prezele fendorle de kiantasa rapa taina ma sando. Isä, auta, että me nähtäis totuus kaikista asioista isä jatkuvasti ja Herra johdata isää. Että Herra, meidät oikea tietä johdata meidän askeleet jopa meidän tietämättä, isä, että me Herra, että se meidän läpimurto tapahtuu, mitä me odotetaan meidän elämässä ja muidenkin elämässä, mitä ollaan rukoiltu. Kiitos isä, että ne tulee tapahtumaan, isä, ja anna meille kaikki se usko, mitä me tarvitaan ja varusta meidät kaikille, mitä me tarvitaan, isä, ettei me Herra kesken matkan niin kuin lopeteta tai luovuteta tai lakata rukoilemasta tai jotakin, isä. Kiitos isä. Tai ettei me niin kuin lakata niin kuin rakentamasta sitä muuria, jos me ollaan rakennettu sitä puolustusjärjestelmää tai muuria isää. Vahvista meidän jokaisen uskoa isä. Prezele habos shandore, saat Jeesus uskon alkaja ja täyttäjä. Niin Jeesus vahvista. Prehede saho, karode shaho, shaho, shaho. Itse asiassa mä nyt tälläkin videolla niin mä muistutan, koen, että pitää muistuttaa niin kuin siitä, että miten ylistys on ehkä meidän vahvin ase. Että sit on sellaisia tilanteita elämässä voi olla, että et tuntuu, niin kuin, että mikään rukous ei niin kuin auta tai riitä, jotakin niin kamalia tilanteita tai vaikeita tai niin kova hyökkäys meneillään, niin siitä kannattaa ylistää, koska silloin Jumala taistelee ne sun taistelut. Sä ylistät Jumalaa. Se voi olla myös tanssi, se voi olla laulu, se
se voi olla rukous, se sun ylistys, se voi olla se, että mitä sä sydämessä vaan ylistät Jumalaa, kiität Jumalaa. Eikä siihen ei tarvita niitä tunteita, että olisi semmoinen olo, että haluaa ylistää. Se riittää, että me valitaan tahdolle ja aletaan ylistää Jumalaa. Eikä se ei tarvita sitäkään, että ikään kuin olisi semmoinen tunne, että nyt mulla on uskoa niin paljon. Me voidaan joka tapauksessa ylistää. Niin, ja sitä itse asiassa mä koen muuten, että mun pitää nyt soittaa. Niin, Reserto semi Vishna. Kiitos sisään, että sä kuljet meidän edellä. Sä raivaat tien, Isä. Sä teet tien vaikka meren poikki. Kiitos, että sä Herra, että mikä, niin kun, jos me kuljetaan tuleen läpi, niin me ei kärvennytä, Isä. Jos me kuljetaan veden läpi, niin ne ei meitä upota. Sembro fedu radicale. Isä, kiitos Herra, että sä sanot Raamatus näin, että sä asut korkeudessa ja pyhyydessä ja niiden luona, joilla on särjetty sydän. Isä, kiitos. Isä, kiitos. Isä, kiitos, että sä et kulje yhdenkään Herra sydämen ohi, joka on särjetty, Isä, tai joka on särkynyt. Kiitos, että sä et kulje särkyneiden ohi, Isä, vaan sä asut. Sä asetut heidän luokse asumaan, Isä. Sä asut heidän kanssa, Isä. Prisele fertelle ai natof ahidisna papajo puna kojo. Isä, kiitos. Isä, kiitos. Isä, kiitos. Isä, kiitos. Kiitos, että sä kuljet meidän edellä.
ja meidän ei tarvitse muuta kuin kävellä perässä, Isä. Sä voitat meidän viholliset, sä hankit meille voiton, Isä. Sä teet tyhjäksi kaikki vihollisen aikeet ja juonet, Isä. Kiitos, Isä, että sä puolustat Herran lapsias, Isä. Sä puolustat, Isä, ja sä kuljet edellä, Isä. Sä suojelet, Isä, joka puolelta, edestä ja takaa ja sivuilta, Isä. Kiitos, että me ollaan täydellisessä suojassa, Herra. Sä oot meidän back up. Sä turvaat meidän selustan. Isä, kiitos. Sä voit suojella meitä jopa meiltä itseltämme. Isä, kiitos, että me, Herra, mikään ei sun silmiltä ole salassa, Isä. Ja Herra, sun, sä niin kun ohjaat, niin kun on se Raamatun kohta, että ihminen aivottelee tiensä, mutta Herra ohjaa hänen askeleensa. Niin sä ohjaat meidän jokaisen askeleen, tiedetämme sitä tai ei. Kiitos, Isä, että kaikki, mitä sä aivottelet, niin tapahtuu. Kaikki, mitä sä päätät, tapahtuu. Kaikki, mitä sä sanot, niin se tapahtuu. Kabuseha, ja sä pidät Jumalan sanas ja sä pidät lupauksessa, Isä. Sä et ole niin kuin ihminen, sä et muuta mieltä, Isä. Ja sä tiedät ja sä kaiken jo ennalta, Isä. Kor, Rishihaba Sando, kiitos, että sä oot oikeudenmukainen Jumala. Ja sä vihaat vääryyttä ja sä rakastat oikeutta, Isä. Sä oot puhdas, sä oot kirkas, sä oot täysin suora, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, että sä saatat meidän vihollisen häpeään. Isä, kiitos, että sä saatat meidän viholliset häpeään. Prohabu shandoredi kianta selta orta elmana konta siellä kunta eha ole sakota ihado asto adiga ual. Preheleme sendere enkopa tiittes unakapa haale presele funta ela bossando. Isä, kiitos, että sä, Herra, että kaikki niin kuin vihollisen aikeet raukee tyhji, Isä, meidän elämässä. Ja sä paljastat kaiken edeltä, Isä. Ja jokainen ase, joka varallesi taotaan, on olevan tehoton. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Anna meille rukouksen ja ylistyksen henki, Isä, tänään. Ja Herra, puhu meille unessa ja valveilla tavalla ja toisella, Isä. Kreikulfarta Santo, Herra, sytytä meidät, Isä. Sytytä meidät, Herra, anna sun pyhän hengen voiman tulla ja anna sun pyhän hengen tuulen tulla. Ja Herra, niin kuin, vähän niin kuin ravistele sille, niin kuin, kun tuulikin ravistelee asioita, niin ravistele, Herra, ja tomuta ja pölytä, Herra, juttuja meidän elämässä ja anna sinne uusi semmoinen raikas tuoksu tulla, Isä. Jeesuksen nimessä, Isä. Kiitos, Isä. Ylistys ja kunnia, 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 Isä. Kiitos, että sä oot suuri. Sä oot Jumala suuri. Sä oot suuri. Sä oot suuri. Sä oot suurempi kuin meidän jopa meidän usko, sä oot suurempi kuin meidän mitkä ajatukset ja kuvitelmat, sä oot suurempi, Isä, Herra, meidän syntejä, sä oot suurempi vihollista, sä oot suurempi meidän olosuhteita, Isä, sä oot suurempi niin kuin kaikkea, mitä täällä maailmassa, sä oot suurempi kuin koko tämä maailma, Isä. Kiitos, Isä, Herra, näytä meille sun suuruus, auta, että me ei unohdettaisi sitä, Herra, me ollaan unohdettu se, Brasilta, homma, neha, bossando, Isä, tapahtuko sun tahtos, Isä, meidän jokaisen elämässä niin kuin taivaassa. Tulkoon sun valtakunta meidän elämään just, ja tapahtukoon siellä se sun tahto niin kuin taivaassa Jeesuksen nimessä. Tulkoon sun valtakunta, sun lait ja sun lainalaisuudet, Herra, ja sun tahto meidän elämään. Kiitos, Isä. Tapahtukoon sun tahto, Isä, Jeesuksen nimessä. Kor, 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 kor. Ne veredesian tostrika leha boshan. Mä luulen, että tämä oli niin kuin tämä tämänpäiväinen juttu oli tässä, mutta tosiaan niin älkää sitten ihmetelkö sitten, kun jos nyt sitten, että jos huomen tulee semmoinen video tai ylihuomen, missä on sitten, mä puhun niin kuin väärästä päivästä, koska tosiaan mä luulin, että mun pitää julkaista se tänään ja sitten Jumala käskikin, että ei kun mun pitää julkaista tämä. Niin nyt täytyy sitten varmaan jatkossa, että mä en sano sitä päivää videolle, että jää niinku semmoinen vara, että jos Jumala sanookin, että ei kun julkaise joku tietty video jonain toisena päivänä, niin joo. Mutta tosiaan niin ollaan rukouksessa, muistetaan toisiamme ja koetelkaa tietenkin totta kai aina kaikki Jeesuksen nimessä. Aamen.